tai nivelrikon kuntoutuksen väärien uskomusten purkamisesta vähän asiaa. Mun nimi on Bengt Sevin, toimin fysioterapeuttina Medilife-klinikalla ja me ollaan erikoistuttu nivelrikon kuntouttamiseen, hoitamiseen, parantamiseen. Koska Helsingin Sanomissa oli juuri tuossa puolitoista viikkoa sitten artikkeli, jossa salibändäri, maailmanmestari Mikko Leikasta oli haastateltu 35-vuotiaasta kaveria, jolla oli polven nivelrikkodiagnoosi. Nivelrikko ei tule yllättäen, se tulee pikkuhiljaa kehittymällä niveltulehduksen kautta. Ja niveltulehdus syntyy siitä, että niveleen tulee liian paljon kuormaa, se voi olla ylipaino, se voi olla liikunta, se voi olla virheasennot, mikä hyvänsä. Kaikki niveleen kohdistuvat stressit yhdessä ärsyttää niveltä ja kun se menee liian suureksi, ärsytys syntyy tulehdus ja kun se on hoitamattomana, pitkään syntyy nivelrikko. Miksi minä olen erityisen tuohtunut tästä? No se on sen takia, että me ollaan yli 20 vuotta tehty Medilifella nivelrikkohoito, eli kuntoutettu ihmisiä jopa 4. asteen nivelrikosta, mutta niin, että se on osittain siellä, eli koko nivel ei ole tulehtunut. Hyvin harvoin kenelläkään nivelrikkopotilaalla koko nivel on tulehtunut. Se on usein sisäreunassa, se on lumpion pinta siellä polvinivelessä, sinne on syntynyt osteofyytit johonkin kohtaan. Mutta harvoin koko nivel tuhoutuu ja silti, jos lähdetään leikkaamaan, niin vaihdetaan koko nivel. Niin kauan kun siellä on niitä rustosoluja jäljellä, niin sitä rustoa voidaan saada kasvamaan. Mutta kaikki ne, jotka pahentaa sen ruston niin kuin kulumista, puristumista, sen niin kuin hajoamista, mahdollisimman paljon niistä tekijöistä pitäisi kuntoutuksen alkuvaiheessa kytkeä pois. Ja sen jälkeen tehdään mahdolliseksi, että se rusto lähtee elpymään. Ja siellä joudutaan poistamaan myös se tulehdus pitkäaikaisesti. Puhutaan jopa 3 kuukauden, puolen vuoden jatkuvasta tulehduksen poistoproseduurista. Ja siihen tarvitaan lääkeaineita. Ne voi olla ihan näitä meidän synteettisiä tai luonnollisia, mutta meillä löytyy valtavan vahvoja tulehduspoistavia aineita myös sieltä niin sanotusti luontaispuolelta. Eli nivelrikkoa voidaan hoitaa, kuntouttaa, parantaa, mutta sen tekee ihmisen elimistö itsessään ja tämän niin sanotusti kuntoutuja myötävaikutuksella. Ilman liikettä niveliin ei saada aineenvaihduntaa ja taas liiallinen liike, väärässä asennossa, väärässä kuormituksessa tapahtuva liike rikkoo sen nivelruston ja meillä tulee pikkuhiljaa yhä paheneva ongelma, joka sitten aktivoituu nivelrikkona. Se nivel siellä varsinaisesti ei tuhoudu, vaan ainoastaan siellä luun päällä oleva rustokudos. Ja tähän me Medilifella ollaan keksitty ratkaisu jo 20 vuotta sitten. Pitkäaikainen tulehduksen poisto, eli tulehdus otetaan pois sen paranemisen tieltä. Ja sitten ne omat harjoitteet, hyvin pienillä harjoitteilla lähdetään eteenpäin. Ja mitä aikaisemmin sen nivelen kimppuu päässään, niin sen varmempi on kuntoutuminen, koska ensimmäisen toisen asteen nivelrikko ei ole nykytietämyksen mukaan enää mikään ongelma hoitaa. Mutta jos me jatketaan Helsingin Sanomissa ja muualla tämmöistä kirjoittelua, että nivelrikosta ei muka voi toipua, niin se on väärä uskomus, joka ohjaa nivelvaivaisia siihen tilanteeseen, että vedetään vaan kipulääkkeitä, ei edes harkita, että voisi jotain tehdä sille jutulle, ja odotetaan leikkausta, jolloin elämä on niin kuin pilalla. Penkun terveysvinkit löytyy niin Facebookin puolelta kuin sieltä YouTubestakin, ja Medilifen kotisivuilla on videokirjasto, josta te voitte katsoa, että mitä hemmettiä siellä oikein tapahtuu niille ihmisille, jotka kuntoutuu.